Hyvää aamupäivää kaikille. Tuttuja kasvojakin täältä löytyy, varmaan enemmänkin. Tosiaan, mua pyydettiin puhumaan tämmöisestä aiheesta, joka on varsin mieluinen minulle. Ja tietysti joudun sitä aika paljon miettimään, kuinka sanani asetan. Se on huomaa, kun tulee ikää, niin uskaltaa sanoa kaikkea ääneen, mitä aikaisemmin ei sanonut ja ei ole enää mitään menetettävää. Ja sen takia mä ehkä sanon jotakin aika niin kuin provosoivastikin. Mutta ymmärsin, kun toimeksi annettiin tämä, että tätä toivottiinkin. Ja tulen täältä Helsingistä ja Amia Life Oy:stä, joka toimii näiden asioiden mukaan, mitä tässä puhun. Tuottaa monenlaista apua ja tukea iäkkäille ihmisille, lääkäriasematoimintaa ja kuntoutusta ja niin edelleen, mutta myös koulutus- ja kehittämistoimintaa. Voi käydä meidän sivuilla, en käytä aikaa enempää tähän. Mikä on meidän iso kysymys on se, että meidän systeemi on järjestelmälähtöinen. Siitä huolimatta me puhutaan asiakaslähtöisyydestä. Ja nämä niin kuin lyö toisiansa korville, ihmislähtöisyys ja järjestelmälähtöisyys. Tätä järjestelmälähtöisyyttä tukee monet asiat ja sitä kuvaa monenlaiset asiat. No, sana vanhus, jota käytetään laajasti varmaan tänäkin päivänä täällä, sinänsä on ongelma sosiaali- ja terveydenhuollossa, kun käytetään ihmisryhmästä aina yhtä sanaa. Ja varsinkaan kun sinne sitten sanaa ihminen mukana, että on vanhukset ja sitten on dementikot ja diabetikot ja kroonikot ja kaikki tämmöiset. Ja näissä todella tämä niinku ihminen ei ole oikeastaan missään, on vain se sairaus tai se tietty ikä. Kuitenkin kuka on sitten tämä vanhus tänä päivänä? 65 plus ikäinen niinkö ja siitä eteenpäin 100 plus niin kauan kuin elää. Eli nämä todellakaan ei ole yksi ihmisryhmä, vaan varsin heterogeeninen ryhmä ihmisiä. Ja me tietysti me kaikki tiedämme sen. Mutta mä näen enenevässä määrin, että sanat ohjaa tätä maailmaa. Ja kun me puhutaan kehittämisestä ja asioiden eteenpäin viemisestä, niin kannattaa miettiä näitä sanoja, kuinka me keskustellaan itse keskenämme ja kuinka me keskustelemme sitten eri organisaatioissa. No, nämä on ihan kauheita nämä sanat, niin kuin vanhusten huolto, auton huolto. Että toivottavasti tämä sana jäisi pikkuhiljaa historiaan. No, sitten sama vanhustyö. Vanhustyö mitätöi sen erityisosaamisen, mitä iäkkäiden ihmisten parissa työskentely, oli nyt sosiaali- tai terveyspuolella tai lääkäritoimintaa tai mitä tahansa. Tämä monitieteisyys, moniammattilisuus, mitä gerontologia edustaa. Ja toivon todella, että me alkaisimme puhua gerontologisesta hoito-, hoiva- tai sosiaalityöstä. Eli sitä tarvitaan niin kotihoidossa, oli se julkinen tai yksityinen, palveluasumisessa, sairaaloissa, päivystyksessä, joka paikasta tätä gerontologista osaamista. Ja gerontologialle on ominaista tämä niin kuin kompleksisuus. Tarvitaan niin kuin kykyä ratkaista, nähdä kokonaisuuksia monialaisesti, toimia yhteistyössä myös tämän ihmisen kanssa, mutta tietysti myöskin moniammatillisessa työryhmässä. No, sitten on tämä hoidon ja palvelun laatu. Me mitataan hoidon ja palvelun laatua. Ja kansainvälisessä kirjallisuudessa iäkkäiden ihmisten kohdalla on enemmässä määrin kiinnostus elämänlaadusta. Ja tämä elämänlaatu edustaa tätä ihmislähtöistä ajattelua ja pitäisi arvioida sen ihmisen näkökulmasta sitä hänen hyvinvointiaan ja elämänlaatuansa. No, sitten on tämä asiakaslähtöisyys. Ei varmaan kuntaa Suomessa, joka ei vanno sen nimeen, että me olemme asiakaslähtöisiä. Mutta haluan nähdä sen kunnan, joka on oikeasti asiakaslähtöinen. Tai lähempänä, että olisi ihmislähtöinen. Nyt olen erittäin tyytyväinen siitä, että tiedän, että Itä-Helsingissä
jollakin Itä-Helsingin, onko se kotihoidon tai, siis en tiedä, mutta kuka haluaa selvittää, niin voi selvittää. Kuulin tämän muistikylätyöryhmän kokouksessa, että Itä-Helsingissä on alettu käyttää käsitettä ihmislähtöinen hoito ja hoiva. Ja siinä on menty iso harppaus eteenpäin. Ja tämähän on Britanniasta varsin tuttua. Ne vannoo hyvin vahvasti, on hyvin tarkkoja siinä, että käytetään, puhutaan ihmisestä. No sitten on näitä kuntouttava työote. Menemme kuntouttavalla työotteella ihmisen luokse. Niin se ei kyllä kauheasti ole niin kuin toimintakykyä edistävää. Jos se ihmisestä tulee objekti, häntä kuntoutetaan. Kysymys on siitä, kuinka minä mennessäni ihmisen luokse tai meidän systeemissämme toimimme niin, että se edistää oikeasti iäkkäiden ihmisten hyvinvointia ja toimintakykyä. No, sitten on tämä hoito- ja palvelutarpeen arviointi. Siinähän käytännössä, varmaan siinä on erilaisia ajatuksenkulkuja tai tietysti joku tausta, mutta käytännössähän se tapahtuu niin kuin kotihoidossakin niin, että siinä työryhmä istuu ja siellä on mukana mahdollisesti omainen ja on ehkä se iäkäs ihminenkin, mutta että se on hyvin ammattihenkilölähtöistä toimintaa, jossa sitten mietitään, mitä voidaan antaa, mitä palveluita voidaan antaa. Ja sitten sinne kotiin mennään tekemään se 30 minuuttia, pannaan mobiililaite laitteella, nyt lapsahti kello päälle ja nyt pitäisi tehdä se lääkkeiden jako ja suihkuttaminen ja mitä nyt sitten kellekin. Ja onko tämä kotihoidon kehittämistä? Mä sanoin just, että mä oon onneksi tullut siihen ikään, mulla ei mitään menetettävää enää. Olen itse tehnyt väitöskirjan kotona asumisen tukemisesta, sen jälkeen kahta tutkimusta ollut mukana vetämässä. Ja todella siltä pohjalta voin sanoa, että tällainen toiminta ei varmastikaan oikeasti kehitä kotona asumisen mahdollisuuksia. Et mikä on se vaikuttavuus, kun toimitaan tällä tavalla? Ja se, että se hoitaja, että mä en nyt näe sitä vikaa niinkään siinä hoitajassa, että tavallaan kun se kello painaa päälle, niin vaatii aikamoista taitajaa, että pystyy unohtamaan sen kellon ja olemaan läsnä ja kuulemaan sitä ihmistä siinä tilanteessa. Kenen tarpeita sitten? Jos ei se ole hoidon ja palvelun tarve, joka on näitä suoritteita käytännössä. Ja meidän pitäisi vastata ihmisten tarpeisiin, jotta he pärjäävät kotona. Sehän on tullut tutkimuksissa esille vastaamalla ihmisten tarpeisiin, ihmisten ja hänen mahdollisen omaisensa tarpeisiin, he pärjäävät paremmin kotona pidempään ja se maksaa myös vähemmän. No meidän nämä hoidon on nämä laatuindikaattorit, nehän painottuu fyysisiin tarpeisiin, eikä nyt ei vain myöskään Suomessa, vaan maailmalla niin kuin muutenkin. Ja tiedetään, että psykososiaalisiin tarpeisiin vastataan huonosti. Ja kuitenkin psykososiaalisten tarpeisiin vastaaminen on yhteydessä elämänlaatuun ja hyvinvointiin ja myös siihen, että pärjää siellä kotona. Tämähän, kun meillä on hauras ihminen, varsinkin jos meillä on ihminen, jolla on muistisairaus ja hänen luoksensa mennään tekemään niitä suoritteita, niin joita hän ei tarvitse. Hän omasta mielestään pärjää ihan hyvin itse. Hän on 45-vuotias, käy suihkussa itse ja käy kaupassa. Ja sinne mennään sanomaan, että pitää mennä suihkuun ja pitää tehdä ruokaa. Niin siitä tulee ristiriita. Ja tuossa viittasinkin jo, että nämä suomalaiset tutkimukset tuo esille tämän muistisairaan ihmisen kotona asumisen, joka nivoutuu siihen, että vastataan sen ihmisen tarpeisiin. Ja voi olla yllättävää, että se myös maksaa vähemmän, kun ei tehdä sitä kaikkea kaikille. Kun me verrattiin sitä kontrolliryhmään, niin kotihoidon käynnit oli moninkertaiset, koska kotihoito tekee seurantakäyntejä.
mutta eivät vastaa ihmisen tarpeisiin. No, Britanniassa on tosiaan tutkittu tämmöinen Kane-mittari, niin kuin keppikane siellä, ketä kiinnostaa voi katsoa, niin on käytössä, mutta myöskin niin kuin tutkimuskäytössä, jossa on selvitetty niin kuin ihmisen tarpeita ja sitten hoidon ja palvelun tarpeita, että mitä ihminen itse kokee, että hän niin kuin tarvitsee. Sekä siis pitkäaikaishoidossa, siis ympärivuorokautishoidossa, että myöskin niiden keskuudessa, jotka ovat kotihoidon piirissä. Jos me ajatellaan muistisairasta ihmistä, jotka on kuitenkin se ryhmä, se ehkä haurain vaativin ryhmä, joka nimenomaan täyttää meidän niin kuin tehostetut nämä palveluasumiset ja sitten myöskin vaatii sitä tukea paljon pärjätäkseen siellä kotona. Ja sinne mennään sitten tekemään nämä suoritteet. En sano ollenkaan, nämä vasemmalla olevat jutut, niin nämä on ihan tärkeitä, ei ne ole mitenkään huonoja asioita. Mutta jos mennään minuuttien mukaan tekemään näitä, ja siellä on yksin asuva ihminen, ja sitten hän lähtee hakemaan ulkoa seuraa. Hän lähtee etsimään ehkä sitä, hän lähtee ulkoilemaan, tekemään jotakin toimintaa, hakee turvaa, päätyy pois omasta kodistansa, koska hänen tarpeisiinsa ei ole vastattu. Ja sitten me sanotaan, että hän karkailee. Ei nämä karkaile, nämä ei ole vankeja, jotka karkaa. He päätyvät ulos etsimään jotakin, mitä he kaipaavat. Ja sitten he eivät enää löydä takaisin. Eli kotona asumisen tukemisessa täytyisi vastata ihmisen kokonaisvaltaisiin tarpeisiin. Ymmärrän toki, että en ajattele, että se on julkisen sektorin tehtävä lähteä tekemään näitä kaikkia. Mutta sen takia sitten täytyykin miettiä, että mitkä tahot voi olla mukana siinä yhteistyössä, jotta näihin tarpeisiin voidaan vastata, jos me haluamme mahdollistaa kotona asumisen. No siis gerontologisesta työstä ja päämääränä näen, viitaten kansainväliseen kirjallisuuteen, on ihmisen elämänlaatu ja hyvinvointi. Siis se on päämäärä, kellään meistä ei ole aina hyvä olla. Se ei ole niin kuin mahdollista, mutta sen pitäisi olla sitä arjen työtä. Tietysti myöskin johtamista, sitä koko organisaatiota ohjaava päämäärä. Ja se vaatii tätä ihmislähtöistä, jossa lähdetään ihmistä kuulemaan, katsomaan ja hänen tarpeisiinsa vastaamaan. Eli me tiedetään, että tämmöinen toiminta edistää kotona asumista ja vastaamalla myös psykososiaalisen tarpeisiin me voidaan tuottaa hyvinvointia ja elämänlaatua. Ihmiselle itselleen on tärkeää, että hän voi toimia yhteistyössä, nimenomaan yhteistyössä ammattilaisten kanssa. Säilyttää sen oman elämän arkensa normaaliuden, ei olla vain hoidettava, jonne tullaan tekemään erilaisia asioita, että hän säilyttää autonomiansa ja voi luottaa saamansa apuun. Katson kelloa täältä. Joo, ei mitään, näin, joo. Siellä, kiitos, takana. Joo. No, mulla on kaksi esimerkkiä tässä. Ja tässä on iäkäs rouva, jolla on ollut aivohalvaus 5 vuotta sitten ja toipunut siitä itsenäiseen elämään, liikkuu rollaattorilla. Kotihoito käy ateriapalvelua ja saa viikoittaista apua peseytymiseen ja lääkkeiden jakoon. Ja asuu nykyään yksin, kun mies on päätynyt hoitopaikkaan noin 5 vuotta sitten. Tänä vuonna, siis tänä kalenterivuonna, tilannut ambulanssin parikymmentä kertaa ja lähes joka kerta viety päivystykseen. Tämä on esimerkki, jonka mä juuri kuulin. Siis tämä on todellinen ihminen, että minä en ole koskaan tavannut. Mutta tästä kerrottiin tuolla päivystyksessä mulle. Ja viimeisellä kerralla sitten oli päätynyt sinne päivystysosastolle, jossa sitten ensimmäisenä vuorokautena kaatunut ja saanut lonkkaa.
murtuman. Mitä olisi voitu tehdä? Menikö tämä nyt ihan putkeen tämä homma? Oliko tämä tehokasta kotihoitoa? Mä olin tosiaan tässä pari päivää sitten puhumassa Helsingin kaupungin akuuttiosastoille. Ja siellä tuli tämän tyyppisiä esimerkkejä, miten ihmiset kiertää päivystykseen ja takaisin. Ja sitten voi käydä näinkin onnettomasti. Nämähän on tietysti helppo mun tässä puhua, että nämä on hyvin vaikeita kysymyksiä ratkaista. En mä sano ollenkaan, että se on helppoa niin kuin löytää niin kuin ratkaisuja, mutta kyllähän tämä vaatii koko tämmöistä aikamoista muutosta tässä ehkä rakenteissa, ajattelussa, toiminnassa. No sitten on toinen ihminen, joka on mulle vähän niin kuin tutumpikin, joka on tosiaan palveluasumisessa päätynyt sinne. On sairaseläkkeellä sairastuttuaan tuon levynkappaletautiin. Tuossa on väärä yksi dia. Mä lyhensin tätä esimerkkiä, tai vähän profiloin tätä esimerkkiä teitä varten. Tuossa on nyt tuo yksi dia, pitäisi poistaa välistä. Eli tämä ihminen tosiaan asuu palveluasumisessa, jätin noi yksilöidät tiedot pois hänestä tässä tilaisuudessa. Tosiaan levynkappale tauti, lähimuistia paljon tallella, niin kuin näillä ihmisillä on, ymmärtää asioita, pystyy keskustelemaan, niin kuin nauttii elämästänsä. Ja niin kuin levynkappale tautia sairastavilla on tätä vireyden tason vaihteluja. Liikkuu itsenäisesti ja nyt sitten vaimo oli jo ajatellut, että tämä mies on nyt siinä tilanteessa, hän on saanut levätä. Mies oli nyt sen aikaa siellä ollut siellä hoitopaikassa ja hänestä tuntui, että kaikki ei ollut kohdallansa, niin hän ajatteli, että hän kotiuttaa tämän vaimon ja sitten oli alettu miettiä, että millä tavalla tämä kotiutuminen voi onnistua. Sitten suurentunut prostata, jonka vuoksi laitettu kestokatetri. No sitten alkanut kunnon romahdusta, päätynyt vuodepotilaaksi ja hoitopaikassa suhtauduttu niin, että levynkappaletauti nyt vaan niin kuin etenee ja ei se nyt kuulu vähän niin kuin kuvioon. Toki tullut mukaan epämääräistä kuumelua ja paino laskenut ja sitten vuoteessa ollessaan saanut painehaavaamia lonkkaa ja kantapäähän ja lisääntynyt aggressiivisuutta, johon on otettu Risperdal. Vaimon vaatimuksesta kuitenkin, vaimo oli sitten, tuntui, että ei ole kohdallaan ihan asiat, ja kun tätä lämpöilyä niin kuin oli, niin sitten lähetetty päivystykseen ja tullut takaisin sieltä suun kautta annettavan antibioottikuurin kanssa. Ja siellä sitten, sen jälkeen vaimo oli vaatinut lisätutkimuksia ja menty uudelleen päivystykseen, mutta siellä oli sitten haluttu, että tehdään saattohoitopäätös. Tästä on ihan dokumenttia mustaa valkoisella olemassa. Tietysti mä oon henkilötietoja muuttanut ja tämmöistä. Jäikö tässä ihminen jalkoihin? Oliko tämä oikea? Mistä tässä oikeastaan oli kysymys? Oliko kysymys niin kuin levynkappaletaudista, joka menee eteenpäin ja ihminen jää vuoteeseen? Ei, täällä sanotaan ei. Mistä, kun tämä selvitettiin, mistä oli kysymys? Kestokatetrista, jota tänä päivänä olen törmännyt. Onko tämä kestokatetrin käyttö nyt jotenkin yleistynyt täällä Suomessa? Mä oon törmännyt, täällä nykytellään. Joo, mä olen yllättäen törmännyt. Mä muistan kestokatetrin käytön. Ollessani nuori sairaanhoitaja niitä käytettiin siis 20-30 vuotta sitten. Hänellä oli urosepsis. Kun sitten vaimon vaatimuksesta lähdettiin kunnolla tutkimaan, selvittämään joka tapauksessa, ja hän sai antibioottitipan. Ja hän on nyt tällä hetkellä kuntoutumassa ja pystyy jonkin verran kävelemään.
Nämä on tietysti kauhean ikäviä asioita. Sen takia mä eteenpanen kuitenkin tämmöisen päivänvaloa tähän niin kuin loppuun, että ehkä meillä on parempia tulevaisuuksia, mahdollisuuksia. Tämä on ystävät tälle Nannasuden maalaus. Ja se, että me tarvitaan oikeasti sitä gerontologista osaamista. Ja me tarvitaan sitä, että me lähdetään niin kuin miettimään näitä ihmisiä, ketä me kohdataan, niin ihmisinä. Toki hänellä on, sillä ihmisellä on siinä järjestelmässä. Hän on potilas tai asukas tai asiakas. Ei siinä ole mitään väärää. Me voimme sanoa näin. Mutta silloin, kun me häntä kohtaamme ja hoidamme, niin on hyvin tärkeää ajatella, että siinä on toinen ihminen. Ja vaikka se kuulostaa naivilta, ehkä, niin kuitenkin on niin kuin tutkimusnäyttöä, että niistä lähtökohdista lähdetään ihmisestä ja hänen tarpeistaan, niin me voidaan saada aikaan vaikuttavaa hoito- ja hoivatyötä. Kiitoksia. Kiitos sinulla ajatuksia herättävästä esityksestä. Mitäs ajatuksia teille tuli, joita haluaisitte jakaa tai kysyä vielä Ullalta jotakin? Ajatukset hautuu tänään päässä näköjään kovasti siellä, mutta ei ihan tule ulos. Mä luulen, että oikein paljon kiitoksia. Ja hyvää päivän jatkoa teille. Joo. Ja me lähdetään pienelle jalottelutauolle, eli puolen aikaa, ja nyt pääsette vaihtamaan siellä sitten ajatuksia ja keskenänne. Palataan puolelta takaisin.